Se on vaan rallivarttiin. Nyt kysymät JJ:ltä, mistä eilen kiikasti. JJ, mistä eilen kiikasti? Yeah, you know, my tires were very bad and the weather was very bad. So I can't do it anything. So it's not my fault, you know. It's not my fault. So I'm still good driver. So Mutta kakkoskuski J-Lo otti vähän etumatkaa kiinni ja Moisio pisti vielä nitroa tankkiin. Mites kommentoisit tätä väittämää, että ehkä siinä on tulevaisuutta ja te olette jo menneisyyttä? I think that is just a dream, and so those guys are so jealous. So no way. They talk too much. They don't do anything. So I think couple months no one remember him. Yeah. Mutta puhuit myös, tai siis toinen kuski J-Lo puhui, että something came up to JJ's ass. Yeah. Mikä sieltä tuli ja mikä sinne meni? I can't say. My eyes are here, so I can't see anything. But it feels good. Yeah. Entäs tämä iltariennot? Olette moneen kertaan Seiskan otsikoissakin nimenneet itsenne seksisymboliksi. Onko se rankkaa olla seksisymboli ja pitää sitä mainetta yllä vai meneekö se ihan luonnostaan? Yeah, it's tough, you know. You have to, you know, you can't be, you just be in one place in one time. You can go everywhere. So you have to pick the better, so then you go. So I don't. It's so hard to explain, but I'm not Hanks. I'm just Juha Jarvinen. Kiitoksia. Ja sitten lähdemme takaisin sinne yläkertaan kahvin pariin.